Marko Juselius on tällainen aika näppäräkätinen, suht nopea ja vahvuudet on varmaan siinä pallollisessa pelissä enemmän kuin pallottomassa pelissä. Missä sen heikkoudet? No heikkoudet on varmaan, että yksi on varmaan se, että pitäisi saada vähän lisää kiloja ja mieluiten lihasta. Ja sitten puolustuspäässä tulee vielä noit merkkausvirheet jonkun verran, että niitkin pitäisi karsia pois vaan. No, joka osa-aluetta pitää tietenkin vielä kehittää. Eniten fysiikkapuolella, että se on se heikoin lenkki, että sitä pitää vielä treenata aika paljon. No, pelien ja treenien ulkopuolella on eniten töitä ja aika vähän vapaa-aikaa jään töistä ja just treeneistä ja peleistä. Et silloin jos on vapaa päivä, niin koittaa olla mahdollisimman paljon yhteydessä kavereihin. Niitten kanssa tulee vietetty aika. Ja konsolipelitkin tulee aika tutuksi himassa. No joo, tietenkin aina ollut tavoitteena päästä pelaamaan miesten liigaa. Ja nyt kun on jo tässä vaiheessa tavallaan saavuttanut sen, niin se Suomen mestaruus tietenkin, jos saisi vyölleen, niin se olisi aika hieno homma. Ja ulkomaatkin kiinnostaa jonkun verran, että Sveitsi tai Ruotsi olisi kyllä tosi siisti päästä pelaamaan. No totta kai kiinnostaa, että se olisi niin kuin vähän sellainen unelmien täyttymys, jos pääsisi niin kuin Sveitsi tai Ruotsi pelaamaan. Miksi on paljon kumpaan? No, ne on tällä hetkellä maailman kovan tasoisimpia liigoja, Suomen liigan lisäksi tietenkin, että sen takia varmaan. Jaa, nyt jäi kyllä vähän, mutta saat ottaa pois siitä, pitää vähän miettiä, ketäköhän sieltä olisi. Taistelupari on ehkä toi numero 91 Kevin Söderling, että sen kanssa on kyllä kiva vääntää. No ei ole hirveästi vielä tullut tätä sarjaa tahkottu, mutta jos nyt sieltä joku pitäisi nostaa, niin viime SPV-peli oli ainakin kiva vääntää tuon Tuukka Kivirannan kanssa. Laukaus. No se varmaan lähti siitä, että mun serkut pelasi tätä lajia ja itsekin halusi alkaa pelaa sitä. Ja se lähti varmaan siitä, olisinko ollut ala-asteella tokan luokalla, kun OIFI perustettiin sellainen joukkue kuin 95 ja 4 ikäluokalle. Niin sinne sitten mentiin ja siitä se sitten lähti. No Vikingit on paljon perinteitä ja ehkä se seura, mikä kiinnostaa eniten pelata just miesten liigassa, että sytyttää kyllä. Mun vanhemmat tietenkin on kuskannut mua paljon ja Sipoosta Helsinkiin, niin niille varmaan kuuluu se isoin kiitos. Ja sitten jos joku vanhempi on ulkopuolet vielä pitää ottaa, niin sellainen henkilö kuin Jarmo Martemaa, niin se on ollut tosi iso. Sillä on ollut tosi iso merkitys muuralle. No se on varmaan se eka liigapeli SPV:tä vastaan vieressä, kun TV-peli ja kaikki, niin siinä oli jonkun verran perhosia vatsassa. No Salva on sellainen taistelee paljon pallosta ja mitäkään niistä voisi sanoa, että itse en ole vielä päässyt niitä vastaan pelaamaan, että eka henkilökohtainen peli niitä vastaan. Niin. No, erä on rakas paikallisvastus, et sytyttää kyllä kovasti, et ehkä jopa eniten kaikista liigajengeistä. No, Vikingit voittaa sen takia, että meillä on kiukkuu siitä viime viikonlopun tasurista, et nyt pitäisi kyllä niitä 3 pistettä raapia siitä pelistä. Vastaa tietenkin Jannea, että sille varmaan tosi iso peli ja tunteikas paluu Raumalle, että sitä kannattaa kyllä seurata.
Koitetaan pelata viihdyttävää ottelua ja erää vastaa tietenkin aina pelit sellaisia spektaakkelimaisia, että paikallisderby ja kaikki, niin